Nipsu ja Cedric. No mutta mikä Nipsua vaivaa? Koskaan aikaisemmin hän ei ole antanut pois yhtään tavaraa. Hyvä on. Sinä saat Cedricin. Pidä sitä hyvin. Ihana hauveli, lumiinisilmät. Oi kiitos, Nipsu. Jälkeenpäin Nipsu katui tekoaan katkerasti. Mikä Nipsua vaivaa? Hän miettii Cedrickiä. Minä haluan hauvani takaisin. Älä välitä. Etkö tiedä, että jos annat pois jotain sellaista, mistä pidät, saat sen takaisin 10-kertaisesti. Minä en usko sinua. Minä olen tehnyt virheen. Yöllä Hää? Nuuska muikkusen huuliharppu. Hei, Nipsu, etkö saa unta? Minua masentaa. Minulla on tarina, jonka kuuleminen saattaa auttaa sinua. En jaksa kuunnella satuja tänä yönä. Kuuntele, tämä juttu tapahtui äitini tädille kauan sitten. Olipa kerran rouva, joka rakasti tavaroitaan. Hänellä ei ollut lapsia, eikä hän käynyt töissä, joten hänellä ei ollut muuta tekemistä kuin kerätä tavaroita. Hänellä oli valtavat kokoelmat kauniita esineitä, joita hän vaali ja puhdisti päivittäin. Ihan totta. Millaisia esineitä? Kaikenlaisia. Eräänä yönä hänelle tuli kova nälkä, ja hän meni ruokakomeroon syömään kyljyksiä. Ja kävi niin kurjasti, että hän nielaisi suuren luun, joka takertui hänen vatsaansa. Hän meni lääkäriin. Lääkäri tutki hänet ja näytti synkältä. Tarkoittiko lääkäri, että tädille kävisi köpelösti? Suunnilleen kai. Lääkärissä käynnin jälkeen hän palasi kotiin ja paneutui vuoteeseen. Hän alkoi miettiä, mitä kaikkea oli jättänyt elämässään tekemättä. Hän muisti, että oli nuorena aikonut rakentaa talon yksinäisille lapsille, järjestää suuren ilojuhlan kaikille ystävilleen, matkustaa tulta syöksevälle vuorelle ja lähteä tutkimusmatkalle kaukaiselle Amazonjoelle. Mutta mitään noista asioista hän ei ollut ehtinyt tehdä, koska kaikki hänen aikansa oli kulunut tavaroiden keräämiseen, eikä hän ollut ehtinyt hankkia tosi ystäviäkään. Mitäs ystävistä, jos on tavaraa? Tätä kaikkea hän mietti. Hän ei saanut ihmeellisistä esineistään lohtua. No, eräänä yönä hän jälleen mietti sängyssään. Hän tunsi olonsa ahtaaksi tavaroiden puristuksessa, ja silloin hän sai ajatuksen. Hän päätti antaa pois kaiken, minkä omisti. Aivan omituinen ajatus. Täti lähetti kaikki tavaransa paketissa sukulaisilleen ja tuttavilleen. Hän ei merkinnyt lähettäjän nimeä. Kaikki ihmettelivät, kuka mahtoi lähettää heille tavaroita. Minulle hän lähetti tämän huuliharpun. Tiesitkö, että se on kultaa ja jakarandaa? Tädillä oli hirvittävän hauskaa. Hän sai kerrankin leikkiä hyvää haltijatarta. Paketti toisensa jälkeen lähti matkaan. Talo tyhjeni. Mitä kummaa? Ihana lasipallo. Tiedätkö, olen saanut paketin. Niin minäkin. Ja minulla on aavistus siitä, keneltä ne tulevat. Täti paljastui pakettien lähettäjäksi. Uudet ystävät ja sukulaiset tulivat juhlimaan häntä, ja tädillä oli hauskaa. Mitä tämä kaikki minuun kuuluu? En minä lähettänyt rakasta Cedriciäni paketissa. Kuuntele loppuun saakka, saatat vaikka oppia jotain. Täti piristyi vieraista ja alkoi jälleen suunnitella taloa yksinäisille lapsille.
ja matkaa Amazonjoelle. Vähitellen tädin talo tyhjeni tavaroista ja hänelle jäi vain suuri katosvuode. Ihanaa, kun olette kerrankin kaikki paikalla, mutta minulla ei ole enää mitään tavaroita. Ei se haittaa. Meistä on kiva olla täällä. Olenkin päättänyt pitää suuret ystävyyden juhlat. Juhlista tuli suurimmat, mitä Laaksossa on koskaan järjestetty. Tädillä oli niin hauskaa, että hän puhkesi valtavaan nauruun. Niin täti tuli aivan terveeksi. Kauhea olla terveä ilman mitään tavaroita. Hän oli antanut kaiken pois. Ei kaikkea, kuuntele. Jee! Nyt hän päätti toteuttaa nuoruuden haaveensa. Hän rakennutti talon kaikille yksinäisille lapsille. Tätä minä olen odottanut pikkutytöstä lähtien. Vanhoilla päivillään täti alkoi matkailla. Hei, miten niin hän ei ollut jakanut kaikkea pois? Kuuntelisit tarkemmin. Sinä vain mietit koko ajan omia asioitasi, vaikka voisit oppia jotain. Tämä on ihan tylsä juttu. Lopulta täti päätti toteuttaa viimeisen haaveensa ja matkustaa Amazon virralle. Hei, täti. Tule Pian takaisin, jotta saamme pitää sinulle juhlat. Tätä en olisi uskonut. Annoin tavarani pois ja sain näin monta tosi ystävää. Niin laiva purjehti pois. Eikä sen jälkeen tädistä ole kuultu mitään. Ei voi pitää paikkaansa. Laivamatkailu on kallista ja täti oli antanut kaiken pois. Hänelle hän oli jäänyt katosvuode, ja tiedätkö mitä? Se oli valmistettu puhtaasta kullasta ja upotettu täyteen timantteja ja karneoleja. Olisit kuunnellut vain. Miksi minun on niin vaikea ymmärtää tarinoita? Minä olen vain hassu pieni olio. Au! Cedric! Minun hauvelini! Joku on ottanut sinun jalokivisilmäsi ja pannut napit tilalle. Se ei haittaa. Minulle sinä olet aina yhtä rakas. Toivottavasti Nuuskamuikkunen joskus kertoo toisenkin tarinan minulle.